Ja tässä videossa näytetään Megin Brawl Stars book. Mutta silleen niinku, että jos sua sillä niinku varmaan tiedät, jos sä ammut tälleen, niin se kuolee automaattisesti. Mutta jos nyt tää ampuu mulle tulee tää tukamuoto, niin eli se on silleen tavallaan bugi, koska mä jään 2 kertaa, eli sen pitää ampumaan 2 kertaa. Niin niinku sä vaan oot siinä, menet vaikka tonne tälle niinku vastustajapuolelle. Tälleen. Niin sit sä ota sen pallon. Niin, mut siltikin. Että tällainen bugi ja jos te haluatte saada mun Brawlis kaveriksi, niin kirjoittakaa vaan IDC isolla YT sitten vasta. Eli ei kovin paljon ihmeen päästä, vaan helppoa kuin heinä.